Paskaa. Likasta peli. Paskaa. Kyllähän mä Homoja muista. Krista. Taalasmaa taitaa olla homo, kun puhuu tuohon tyyliin. terve. Vaali paskaa. Repsot ja poliitikko. Kaksi toisissaan roikkuvaa Paskaa. Tää vähän tuolla repsotti. Mä ajattelin ottaa tän parempaan talteen. Repsotti. Krista. Älä sä nyt ala sössöttää siinä yhtään mitään. No. Roskia. Homopolitiikko. Repsotti. Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolueen Vaali paskaa. likasta. Paskaa. Eihän sulla ole mitään sitä vastaa, että mä laitan sinne tilalle Paskaa. sun naisystävä. On paskaa. Krista. Sä pidät turpassa kiinni. Tää paska ei pöydällä parane, ymmärrät? Poliitikko. Repsotti. Paskaa. Kaksi toisissaan roikkuvaa miestä. Repsotti.